Moi! Mä ajattelin kertoa sulle kaikista parhaista ulkoiluvarusteista. Tässä on yksi sellainen, sadehame. Tää painaa 60 grammaa, menee tämmöiseen pieneen pakettiin, menee hetkessä päälle ja pois. Ei hiosta niin kuin sadehousut. Ja lisäksi tää on vastuullinen, valmistettu kierrätysmuovista. Ja lisäksi tää on suunniteltu Suomessa. Seuraavaksi mä näytän sulle, miten tää laitetaan päälle ja pois. Katos tätä. Ensin tää vedetään täältä paketista pois. Sitten se isketään päälle. Näin ikkäästi. Ja sitten tää lähtee pois näin. Näin helppoa ja nopeeta. Menee paljon nopeammin jalkaa ja pois jalasta kuin sadehousut.